Oliko sä tuossa? Tuolta on vittu kolme äijä. Äkkiä pois. Miss? Ihan vasemmalla puolella tätä kaupunkia. Siinä on ne vittu red brick building ja nää. Siinä juoksi kolme äijää peräkana. Ampuu mua. Ampusko ne sut? Ei, ampusko ne sut? Ei oo sun. Juokse vaan häneen. Juosta vittu kapanilla kohti. Täällä on taas äijä. Eikö se sotimaa? Tulee se, et sotimaa. Mä ampusin yhtään äijää kaksi kertaa. Mosinin kanssa ei kuollu. Se oli maassa makaamassa. Selvisikö se? Mä juoksin nyt avoimella pellolla. Mä juoksin suoraan kapanin kohti vittu. Mä ampusin sitä kaksi kertaa vittu. Täällä vittu Mosinilla, kun se oli maas makaamassa. Nyt ne sotii siellä taas jotain. Mä otan ton klipin talteen vittu, toi ihan vitun bullshitti. Tuo oli tommonen... Mä olin niinku täällä. Itseasiassa mä olin tää pumpulla. Lähtiköhän ne menee jo? Mä tiedän, kun ne oli tuo sairaala. Tuo tämmönen sininen sairaala. Ne oli siellä jotain pöpölemässä alkuun. Joo. Eks siellä tää nyt hunting juttuja? Pauli, tuossa oot. Ei vittu, mä muistin tätä paikaa. Vittu, mä oon ollut täällä näin vittu. Matin kanssa vittu kauhea battle oli täällä silloin yks kerta. Ketoi jo, orientaamaan sen. Voisipa täällä jossain vittu maassa. Nyt tuossa juoksi joku äijä siellä sairaalalla. Juu, me ei olla sairaalalla. Ei ollu. Joo, mäkin näen. Kaks äijää peräkkäin. Ohi. Yks on tommosen talon sisään vittu, on heti ove oikee. Katso ikkunasta ulos. Ne sulki ove meni molemmat sinne kopiin sisään piiloon. Nyt lähti ulos sieltä. Kassa erää. Ampusin toisen. Mulla on yks kutia. Joo, siellä on jompeen. Juu. Mulla on yks kutia toinen on. Ehkä. Täällä on vitusti luot, jos sä tarvit. Tarvit on CR. Onks se täällä vai? Sä koppi, ei. Ota vaan, mut siellä on vitusti luoteikin siihen. Mihin se haulikko meni? Ketä, oliks toi sit... Hei, vittu sairaala, sininen sairaala. Oliks teistä kumpikaan, kun meni äsken sisään? Ei. Oi vittu, se on mua. Vittu se näki, mut vittu se oli siinä etuovella. Saatana. Ota, jos mä lataan. Joo. Vittu se oli äkäne. Se meni tonne mökkiin sisään. Osusin. Kuoli. Joo. Hävittäkää mun pojat. Mitä mun... Tuo. Mä olin siinä mökkiisku, mutta ammutte siihen. Missin kuollu? Joo, you are dead lukee näköjään. Voi vittu.